Remo täällä vuoden ensimmäisen NR-videon kanssa, joka on aika lyhyt katsanto. Eli ihan perusjutuilla lähdetään liikkeelle. Startataan HUTin palavan käyttäjän paketit ja sitten vähän katsellaan, että mitä tänä vuonna kenties mahdollisesti olisi edessä videoiden ja sarjojen muodossa. Tää kuvamateriaali, mitä mä tähän videon alkuun on tunkenut, niin se on perjantailta, kun mä kävin hakemassa tän pelin. Mä en ollut yömyynnissä, koska aikainen herätys oli. Ja mä ehdin sen vaan 5 minuuttia pelaamaan ennen kuin piti mennä tossa, niin tein se HUT-jengin ja huomasin, että ei perhana, että joku oli ottanut sen mun Archipelagotsin sieltä jo. Mutta se johtui ihan vaan siitä, että mä nyt olin tänä vuonna niin myöhässä tän HUTin joukkueen luomisen kanssa. Mutta mä voin kertoa tämmösen tarinan tähän alkuun, että tää Archipelagos S-päätteellä oli itse asiassa se alkuperäinen muoto, jonka mä tein NHL 13. Ja mun piti vaihtaa käyttäjää, koska mulla tuli se bugi, että mä en saanut enää coinseja peleistä, pakseja siihen aikaan. Niin sitten mä vaihdoin sen käyttäjän, niin se oli varattu, niin mä laitoin sille sen Z-päätteen sille. Elikkä itse asiassa nyt mulla on sitten paluu tähän S-päätteiseen joukkueen, niin menen ensimmäistä kertaa sitten NHL 13. Avasin sen palkintopaketin, meidän siellä ei ollut mitään. Sitten just mietittiin, että mulla oli tossa suosikkijoukkueena Washington, sillä ei ollut mitään väliä, koska mä en ollut ennakkotilannut sitä Young Stars Deluxe Editionia, niin mä en saanut sitä rookieita kuitenkaan. Mutta siis jos mä olisin ennakkotilannut sen, niin mä olisin ottanut ton Jevgeni Kuznetsovin Washingtonista, että se oli se syy siinä, mutta mulla ei ollut sitä siis, joten ei se ollut mitään väliä. Eli nyt hypätään live-kuvaa ja tässä on mun päävalikko tulevalle vuodelle. Siinä on asetukset kokoonpano Hockey Ultimate Team. Oikeastaan vaan kokoonpano Hockey Ultimate Team, mitä mä tarvitsen tässä. Eli siinä samalla kun avataan nää 6 pakettia, mitä täällä HUTissa on. 5 todella surkeaa palavan käyttäjän pakettia. Ja sitten 1 ehkä yhtä surkea, mutta sentään ne saa myytyä siitä ennakkotilauspaketti. Niin mä kerron tässä samalla siitä, että mitäs mä oon ajatellut ensi vuodelle. Elikkä nää lähtökohtaisesti, niin mä oon ollut tosi epäaktiivinen tässä about toukokuusta lähtien. Ja mä luulen, että ei se tahti tästä nyt ainakaan hirveesti niin nouse yhtäkkiä. Ihan oikeesti. Mutta mä oon kyllä suunnitellut ainakin yhden semmosen vakiosarjan NHL 18-16 vielä vaan näin jäljessä. Ja olkoon se sitten se matka mestaruuteen taas, mutta mä ajattelin, että se nimi olisi tänä vuonna varustettu semmosella kysymysmerkki päättelyssä. Oikeesti tuon pelaajakuvaillaan silmälasit. Igor Larionov, sen poika, se näyttää ihan oikeesti siltä. Mutta niin että sen matka mestaruussarjan nimessä olisi muuten sama siis, mutta sen perässä olisi kysymysmerkki, koska en tänä vuonna enää sen jälkeen, koska mun ruosteisuus tässä pelissä on ennennäkemätön, niin mä en voi pitää enää itsestäänselvyytenä sitä liigamestaruutta, joten mä pistän sieltä kysymysmerkki perään. Sit se on siinä, sit mä voin olla rauhassa. Oi, mitä ihme! Okei, toi oli ihan ylireaktio. Mitä helvettiä EA, kusatatte mua. Untradeable McDavid. Palaavan käyttäjän paketista. Mitä mä olin sanomassa? Nämä paketit on ihan järjettömiä tässä pelissä. Tässä on ihan helposti liian hyviä pelaajia. Siis tää on oikeesti ihan legit. Että mitä? Sanoisin, että vuosi sai aika lentävän lähdön. Mut mennään nyt eteenpäin tästä, ettei mä nyt jää jumittaa tähän. Mä oon jumittanut tässä jo off-kamera varmaan 10 minuuttia jo. Että mutta palatakseni aiheeseen. Se on untradeable kamaa, mä en saa siitä mitään coinsia ikinä milloinkaan. Ja kaikki luulee, että se on joku rookie McDavid sit kuitenkin pelissä, että sillä on mitään väliä. Mutta EASL osalta olisin tietysti kiinnostunut, mutta en niin paljon videoiden teko mielessä kuitenkaan tällä hetkellä. Franchise mode, se nähtiin viime vuonna mun osalta. Se meni ihan hyvin, mutta motivaatio vaan loppui niiden videoiden tekemistä kohtaan. Joten se oli sitten siinä. Team buildit HUTissa ehdottomasti. Niitä tulee tässä. Voin luvata. Ja en varmaan mitään isompia statsivideoita, mutta jos tulee jotain, niin
sitten tietysti mainitsin siitä. Esimerkiksi tässä, niin jos katsotaan näitä HUTin alakategorioita, luistelulaukaus, kädet, taklaaminen, puolustus, niin niiden kaavat HUTissa on pysynyt samana kuin viime vuonna, paitsi taklaaminen, sitä kaavaa on muutettu. Siinä on tullut todennäköisesti kurinalaisuus siihen lisäksi, mutta hyökkäystietoisuus ja paineensietokyky ei vaikuta missään niistä vieläkään. Ja tuosi kuin viime vuonna, niin lähes kaikilla pelaajilla, jotain erikoiskorttiversioita lukunottamatta, mitä myöhemmin tulee tänä vuonna, niin noi alakategoriat, luistelu, laukaus, kädet, taklaaminen, puolustus, ne itse asiassa täsmää niihin statseihin, mitä tuossa oikealla näkyy. Noita vähän pienempiä numeroita. Ne oikeasti täsmää tänä vuonna. Hyvä EA, saitte tän kuntoon nyt sitten vihdoin ja viimein. Ja nyt tää ainoa paketti, mistä siis mä saan oikeasti myydä jotain. Katsotaan, mitäs täältä sitten mahtaa tulla tähän loppuun. Elikkä, no, ekaks tämmönen untradable tippikortti, mitä se nyt onkaan, HUT Tips. Ai että. Lepan. Se on hyvä, mutta kaikki vetää näitä. Ai Traisa, että toinen 86, mutta huomautan siitä, että kaikkihan näitä hyviä pelaajia vetää tällä hetkellä, koska nämä paketit on niin rigged oikeesti. Kaikki saa hyviä pelaajia ihan helvetisti koko ajan, mutta niin. Että ei siitä sen enempää. Letankin on aika hyvä, sen saatan pitää jopa tiimissä. Traisa-ajattelu on kyllä vähän jo liian hidas mulle. Tosin sillä on TM-synergia itse asiassa, oho. Niin, eli näistä synergioista tänä vuonna TN mun mielestä on ylivoimaisesti pelin paras synergia. Niinku, ja huomasitte varmaan siitä lehdistötilaisuusvideosta, se oli ainoa, joka oli maininnan arvoinen niistä. Mä just katsoin marketista, että ainoa hopeamaalivahti, jolla on TN2, eli Linus Söderström. Siinä on 6 000 bitti, ja siinä on vielä melkein 3 päivää myyntiaikaa jäljellä. Se oli ainoa, mikä oli marketissa, eli kyllä pelaajat tietää, että mistä kannattaa maksaa. No, mä hoitelen ton tiimin kuntoon tuossa kohtapuoliin, ja mitä mä ajattelin tässä, niin, että mä en alta sitä matka mestaruuteen kysymysmerkki-sarjaa vielä, vaan sitä ennen mä grindaan näitä HUT-haasteita, koska niitä voi eksploitata vielä hetken. Odotamme EA:n patchia, koska ne sliderit, mitä teillä on offlineissa, vaikuttaa tietokoneen pelaamiseen niissä haasteissa vielä toistaiseksi, niin koettaa nyt vähän aikaa grindaa niitä ja saada niistä vähän coinsia nyt tähän HUTin alkuun. Niistä HUT-haasteista niin mä en varmaan tee videoita, mutta mä voin striimata YouTubeen niitä. Että mä ajattelin tehdä tämän striimaamisen kanssa, että mä palasin tonne Twitchiin itse asiassa yli 2,5 vuoden tauon jälkeen, mutta mä ajattelin pitää sen niinku ei NRille. Elikkä NRiä striimaan YouTubeen ja muuta kamaa sitten Twitchiin. Ja on kyllä aika käsittämätöntä siis. En ole ikinä saanut suhteessa niinku lähellekään noin hyvää pelaajaa palavan käyttäjän paketista, vaikka niitä nyt on tullut tässä jo palavan käyttäjän paketteja avattua ihan siitä asti, kun ne lanseeratte, eli NHL 15 lähtien. Koska McDavid siis, jos ei oteta lukuun noita Hero Master-settipelaajia, Jaggeria Iginla, niin McDavid on tällä hetkellä vieläkin niin koko HUTin paras pelaaja. Siis oikeesti, vaikka Crosby on parempi overalli, niin siis McDavid on vaan niin sairaan nopea. Ja sitten vielä tähän loppuun on sanottava noista legendoista. Vaikka Herrot oli pieni pettymys, se oli vaan joku Owen Nolan ja Dan Boyle. No, Dan Boyle oli viime vuonna, mutta itse asiassa nyt herrona, niin Dan Boyle on tosi hyvä. Varsinkin hyökkäjänä. Tosi nopea. Niin nyt Konchar ja Brodeur, uusia legendoja. Ja niitä legendoja tulee ulos tässä vielä varmaan aika pitkään. Että Centennial vuosi NRistä. EA on todennäköisesti kuitenkin panostanut niihin legendoihin nyt tälle vuodelle ihan vaan sen faktan vuoksi. Niin saas nähdä, mitä siellä on niillä piilossa vielä. Mutta tältä erää niin voisi lopettaa tämän aloitusvideon tähän. Ei tarvi pitkittää tätä sen enempää. Elikkä katsellaan, miten tästä vuosi lähtee rullailemaan. Aloitetaan näillä HUT-haasteilla ja katsotaan, mihin asti päästään ennen kuin mä joudun lähtemään Inttiin sitä tammikuussa. Elikkä näillä mennään. Näkemiin tältä erää ja ai perskules, McDavid. Joo. Loppas.